Ehkä haastavimpia, mä sanon näin, haastavimpia kohtauksia on ollut aina noin leikkaussalikohtaukset, jossa sulla on dialogi, sä puhut samalla repliikkejä ja sitten sun pitää pystyä tekemään ihan oikein näköisesti niitä asioita, mitä leikkaussalissa tehdään. Niin se on ollut mulle ihan semmoinen niin kuin superhaastava, kun mä oon kanssa aika pedantti ihminen, että täytyy sitten ihan tarkkaan tietää, mitä tekee. Ja sitten kun sanotaan monta kertaa, että nämä kaksi asiaa on vähän liikaa näyttelijälle, että jos pitää kävellä, niin on vaikea puhua, niin saatika sitten leikkaussalissa, jos pitää niin kuin oikeasti tehdä jotain hoitajien juttuja, niin se sitten replikoida siihen, niin se oli haastavaa.